hienosti. Se katsoo keijat taiveessaan tuota huomia. Se oli nätti. Oho. Katsotko liian aikaisin sanoin? Tämmösiä suvia tohtunut, että pitää lähdekään esteelle tuolla. Tuohon mä haluan sitten tekee se kavaisokkari, se olisi niin nätin näkön. Mummo! Mikä se oli? Mummo tekee nyt vähän sinne päin. Mutta sen jälkeen musta on kiva, että